Laittaa oikein hienoja juttuja. Vittu kato mikä vitu virta ongelma. Ostetaan vähän kantta. Kurkataan vähän mitä sieltä löytyy. Ota Venäjä avaa se. Riku. Kuvaa. Hyi vittu sä mun paskat. Ei, älkää dipakko. Oi vittu. Kakkaa, kakkaa. Kakkaa. Sörki. Kakkaa. Kato! Kakkaa. Vessapakko. Sieltä tulee pökäleitä. Ei vittu tää tulvii tää paikka. Karkalleessa on mukavia paikkoja. Kakkaa. Aku, sukella. Kakkaa. Paljon kakkaa. Sami on Karkalle on kaivo. Ai älä Sami on tarpeeksi pieni, se sukeltaa. Ei. Joo. Älkää. Joo. Joo. Älä vittu. Sukelletaan. Yksi. Ei. Kaksi. 3. Ois tiputtaa kännykän tuonne. Vitu makeeta. Ei vittu. Karkalle on kaivot on hieno juttu. Ne tulvii joka viikko. Paskaa tulee kaivosta. Heitä se... Fuck! Varka tulee pommi. Ohi. Paskaa. Paketi paskaa. Ota iso. Haju on vallan mukava. Nämä sorvet kävivät viemärissä. Laitetaan kasten mato kakkaa. Karkalle on kaivot vuotaa joka viikko. Paljon kakkaa tulee. Jalatkin ihan märät on. Ei sinne kuvata yhtään. Pieni Kakkaa! Olenko kakkaa? Mato! Mato, joo mato. Mato! Epäilevä ihminen. Mato lähtenyt viemäriin. Mato vie. Heitä vähän lähempää. Mato. Mä en mene lähemmäksi. No vittu, anna heitä se sinne sitten. Heitä mato pelkästään. Shit. Menikö mato? Perttu kävi paskalla. Tuli tulva. Tulva tuli Tuossa kuitenkin vielä vakava. joku kansi tossa päällä. Ettei tonne pääse uppoa. Voipi olla. No, miten muuten on kiva spongata tosta? En tiedä. Siinä oli kyllä jotain paskaa. Tässä oli paljon paskaa. Se oli hyvä. Irk-galleriasta voitte kattoo.